such thing as halfway crooks. Scared to death and scared to look, they shook. Cause ain't no such thing as halfway crooks. Hyvää päivää. Tervetuloa uuden videon pariin. Tällä hetkellä ollaan missäs muuallakaan kuin Hirsen merissä. Pitkästä aikaa, tai no mitä tässä on, 1,5 kuukautta mennyt viime kerrasta. Mutta viime kerralla oltiin Mäkkärissä. Nyt ilmeisesti ollaan menossa Burger Kingiin, mitä mä halusin kyllä vähän protestoida, mutta täytyy alistua muiden tahtoon. Laitetaan maski naamalle ja lähdetään mässyttää bursa. Tää on mennyt sellainen noutopöytä. Pitäisikö kysyä, että saisiko ottaa tuo bursa? No ei, kyllä sitten varmaan omalla kohdalla. Niin kova paukku. Oletko nähnyt se video, missä se nainen itkee, kun se syö sitä salaattia? Kyllä mä otan varmaan tästä, että tuossa on karrivurski. Mites chicken box? Mulla on tähän syy, mä oltiin menossa French Burgersiin. Mä jätin välistä, kun mä tiesin, että tänään tulee Mäkkäriin. Tai en tiennyt, luulin. Mutta miten mä jaksan 3 viikkoa, kun treenat? Noni, se tehtiin. Dreams come true. Päästiin tänne paremmalle puolelle. Mitä sä otat? King Selection. Mä otan ton perus Picking XXL. Mikä? Picking XXL. Picking. Kato, se on toi numero 6. Saat päästä. Mä vedän ehkä saman tyyppi. Makee sai. Näköjään sai tommosen tähän. Muutama siive. Mitäs tosta niinku löytyy? Siinä on vähän siipiä. Tanskalaisia. Siipiä täälläkin. Salaampi. Mitä sä äijän sieltä löytyy? Mm. Ihan siis Matin klassisen. Ranun Whopperi. Tää on niinku tää selection. Mikä ihan tavallinen. Tää on niinku makemmäri. Kun amatöörit ottaa tämmösiä perushampurilaisia. Täällä on niinku tämmösen mitä ottaa. Signature tai joku vähän niinku premiuta. Signature Mills. Riel amatööri meni hakemaan tuota. Joo, niin tää on kyllä. Mä tein kyllä virheen myönnä. Tää on vähän kuin Alvan grillintä perustu pitää sitä burger. Sekin on kyllä, sitäkään ei enää vissi olemasta Pernion Alvan grillintä. Ruuat syötiin ja mä kävin kusella tossa tosiaan äsken ja sitten meidän Cafe Americano. Joo, sitähän ei oo tuolla listalla, mutta meikällähän on tässä Cafe Americano. Kahvimatkaa ja eteenpäin. Kohti Etelän vesiä. Mukava päästä vähän jäätikölle taas. Ai, pitkästä aikaa kunnolla hiihtää ja vähän naamaa rusketa. Onko aurinkorasva mukana? Ei muuten ole. Mulla on hirveä säästöpakkaus. Me siellä kesytämme jäätiköllä muun muassa tämän miehen tässä. Käydäis katsoa tuota Iivon takatukkaa vähän. Joo, eksotikki. Näytäpä sitä vähän sitä takatukkaa. Aika laito. On se kyllä. Aika katoin, mennä se kasvattaa sitä vielä. Projekti joo. Ties. Mä tulin mediapäivään näin, mä katoin Iivon tukkaa tällä. Piti uudemman kerran jotain tarkistaa. Onko se oikeesti? Kyllä se vaan. 10 vuotta sitten oli ja se näyttää kyllä tosi hyvältä. Kohta se on taas uudestaan. Pitääkö näyttää mun mielestä vähän silleen, että sulla olisi ihan kuin sulla olisi aina ollut tommonen tukka? Kyllä. Ajattele, kun se on kuurteen, olet sen lumilla tietää. Mä muistan 2011 Otepään nuorten MM-kisat, niin sä näytit ihan samalle siitä. Silloin näistä lähti vaan jo. Se on pahimmillaan sitten, kun syö itsepärin noutapöydän, niin eväsleipällä. Kävelee lounasravintolasta pihalle, niin on eväsleivällä se. Ei oo Burger Kingissä tuota ongelma. Luulen, että sillä oli kinkkupasta, mutta se oli ihan tomaattipasta. Ilman proteiinia. Näin tällä kertaa. Söi salaa. Pettymys. Miehiä on. Ei oo mitään miehiä. Tissiposki! Kunnossa. Ei kunnossa. Kohta kunnossa ja älä! Mitä sä luet tää? Luen Insta-kommentteja. Piti vastata tuohon kysymykseen. Ai. Jengi haluu uutta videoa. Jengi käy ihan
ihan hiilenä käytellä. No, täytyy sanoa, että on kyllä liian pitkä aika tuota viime videosta, mutta kävi myös ilmi, että meidän huoltomies Are Metsä ei ole kattonut meidän videoita vielä. Se on tietysti siitä näytellytkin niissä, ei se niinku näyttelijä omia leffoja katsoa. Mut joo, kohta me ollaan hei Sena Lexus, aika hienoa. Päästä vihdoin perille, on ollut aika pitkä, mutta on meidän 100 kilsaa vielä, että se on yllättävän pitkä. Edelleen niin ollaan perille, mutta hyvässä vauhdissa. Joku sanoi sille joskus, kun mä oon lasit päässä, niin mä oon toi rauhanturva. Sä oot niinku se Warzone-rahi. Se musta kynä, niin mitäs meillä takapenkillä löytyy? Siellä on veljeksi. Kolme kaverusta. Hirveen kilpavarustelu niin on, että kellon makosi suklaapuolella. Mä avaan Red Bullia jo. Mutta kun todettiin tässä just Laurin kanssa, että Red Bullissa on liian vähän kofeiinia. Kun on siis 80 milligrammaa vai? Sillä ei löytä mitään. Kohta perille. 100 kilsaa vielä. No niin. Me ollaan saavuttu tänne meikäläisen viime vuoden viimeiselle ehtoollispaikalle. täällä se röyhit vielä silloin. Hirveitä röyhyä, mutta... Käydäänkö me katsoa, onko sulla sun hautakivi vielä tuolla joo, jäljellä? Joo, siis legendan mukaan täällä on joku puu, joka nappasi Lassen kunnon. Tuolla on toi yksi pari kurvia, jotka nappasi meikän kunnon. Nyt me käydään tällä leirillä muistelemassa näitä paikkoja. Ja myös makkeja. Eilen tuossa juttelin, nousin sen Villen kanssa ja... Sanoin vaan Villelle, että toivottavasti ei oma kunto jättänyt Senalle sinne. Ville vaan totesi siihen, että kierrä sitten se helvetin kaukaa se puu, mikä vei Lassen kunnon silloin aikanaan. Ja tietysti käydä etsimässä se puu jostakin. Oli kyllä niin legendaarisen kunnon tarina. Mutta ei mitään, nyt lähdetään eka. Täytyy sanoa, että pikkusen hengästyt tossa hississä. Kyllä. Tämä korkeus. Ja nyt lähdetään kiertämään tota latua ja valtti on valttia, voisi sanoa. Nipa on hirveä miehä. Mutta toi on vaarallinen. Nipu. Nipun pitäisi myös liittyä B-reeliin. Kommentoi tuohon alas, jos nipun pitäisi liittyä B-reeliin. Adressi. What up, Kongo? Kongohan on ihan... Kongo hirveet testit alla ja vittu nyt se möyhentää vittu ihmiset täällä. Kongo on kokenut jäätikkömies. Oh. Karpan, käynyt karpaan matkat täällä, niin siis... nähän ei oo mitään sulle. Niin... Vikana päivänä ei alle 50 jäätikölle. No, minkä kulku? Vähän ekaks lenkiks. Täytyy kyllä sanoa, että on kyllä ihan paska. Mullakin on ihan kulku. Mutta kyllä se tästä lähtee pikkuhiljaa paremmin, ettei se nyt... Tämä mieluummin, että sen niinku vähän myöhemmin se hyvä kulku. No just näin. Ei oo vielä toi Sonikkakaan ihan täällä näyttänyt parasta, mutta... Vähän on kyllä nihkeäkin. On kyllä itsekin, se on. Vähän harmittaa olla täällä. Juu. Paljon laktaa se? 1,2. Okei. Ei se liian matala kyllä ollut. Ei pitäisi hirveästi kireempaa, kun pitäisi mennä. Mä oon tossa hiihtänyt Niilo kanssa koko lenki ja Niilo skeitti on massiin kyllä. Onko Niilo niinku läpimurto kautta? On. Läpimurto, joo. Tuntia takana. Joni on muuten primis. Sen verran herkkä oli. Miten Oksanen, niin miltä näytti? Onnoisuudenpäin teidän hiihto. Meidän hiihto. Yllättävän hyvä. Mä olin tuolla putkessa, kun oltiin muokatissa, niin oli vähän hommia kesken, mutta tässä on selkeästi ilman lumiharjoittelu saatu vietyä eteenpäin. Hyvä jätkät. Ahonenkin primis. Mitäs Niilo tuntui jäätiköllä? Sä et ole ennen ollut jäätiköllä. Tuo oli tota... Oliko eka kerta? Itelle eka kerta. Ei. Meinaisit tulla hissiin tuolta vähän väärästä paikasta. Juu. Meinaisin ottaa tuota turistisa. Tuo oli vähän tollanen tota... Mortti mukaan, mutta... Menkö nyt ekan kerran? Niin, hyväksytään. Mutta oli kyllä mahtava paikka. Olosuhteet täydellinen. Miten, pysyykö happo kurissa? Joo, aluksi oli vähän kohdalla, mutta toinen happo pystyi paremmin. Hahdi Antti sanoi meille, että ihan paskoisuuksien mukaan, että surkea olosuhteet. Ihan
priima keli. Erkku, mitäs ne hapot? Mitäs ne hapot oli tänään? No. Kumpi voitti? Hävisin niukasti Kristalle, hittisin siis samaa vauhtia. Hävisin niukasti, mulla oli 1.1, Kristalle oli 1. Menee. Mulla oli 1.2. Menee ehkä viikko tästä toipuu. Mulla oli 1.2. On tossa maisema. Tuollahan mä menen. Ihan kova työaukko tuolla. Rinteessä. Ehkä ei tästä niinku videosta nyt ihan välity, mutta tota, toi on aika jyrkkä. Siellä se painaa pitkään päivänä. Vähän tosta tulee vaarallisen työn lisää. Tästä sehän pitää olla kesää. Kyllä mä luulen, mutta ei oo silti yhtä ahtava työmies kuin ote päässä. Siis nää miehet painaa täällä duunia aamusta iltaan, jotta meillä on viimeisen päälle rulla raada tuolla. Työkulttuuri on täällä niinku aivan ihailtava. Se on kyllä kaikista ahkeen. Nousiaisen legacy. Muovisäkki, just mahtui kaikki vaihtokamat sinne. Eli mä oon vähän niinku, että naparetkelle lähdössä. Sulla on naparetkin kassi. Mukavaa, kun saa laittaa niinku viimeistä kertaa tänä vuonna, tai ehkä viimeistä, ehkä auto viimeistä. Lyhyt. Mä oon saanut oman kypäränkin takaisin, munapää is back to business. Lähdetään rokkailla. Joo, miltäs tämä näyttää? Erittäin hyvä. Ohjelmassa olisi tänään 5x10 minuuttia vähän ylämäkeä. Ihan tuttu nousu. Ollaan vissi ennenkin nostu. On nostu. Kaikkina kertoina, kun ollaan ollut tällainen tehty tuota kyseinen reeni. Kyllä. Siinä on varmaan yksi vetomies. Ja se on alkaa iille ja loppuu ohu. Nähdään perävalossa ensimmäisen vedon 2 minuutin. Jep. Mä lähden tuota hakemaan sauvat, mä oon tuolla bunkkerissa. Niin 5 minuuttia aikaa lähtöön. Pitää hakea ne vielä. Sitten hypätään autoon. Moro Jari. Moro. Se on leiri mennyt. Joo, hyvin. Ihan kiva. Pitääkö Santtu Silvenoisen kirjoitukset paikkansa? Katsotaan. Musta tuntuu, että... Santtu puhuu pelkkää. Ehkä lähde oli kyllä meidän video. En ole varma, onko joku muulla verrannut, mutta meidän videolla se ainakin näkyy se leirikisa. Silloin passalavat. Sauvattomuuden on tuolla maan alla. Tees nipaat ja impostoi. Viikate on heilunut lähiaikoina. Ollaan pelattu Among Usia tossa muutamia kertoja. Nipa on ollut varmaan... Olisiko ollut jopa 6 kertaa tällä leiriaikana? Ja viime pelisessio aikana oli, pelattiinko me ehkä 5 peliä, niin se oli 3 kertaa imposta. Kattokaa nyt siis. Se on vähän näkyy. Lahdennut porukka. Täällä näin vielä kaikki. Tiedätkö, kun sä laittelet niitä johtoja siinä yhdistelet, ja sitten sä et niinku näe mitään muuta kuin ne johdot, ja sitten joku tulee vetää sut selkään, niin se on vähän tunnettiin. Ahonen on semmonen niinku kaikista mystisin mies aina siellä. Tiedätkö, mitä mulla on mukana? Ei saakin. Onks tää liikaa? Onks rehellisesti? Onks liikaa? Tehoreissa. No on ainakin ehkä tota ei ehkä kehtaa laittaa vlogille enää. Onks noin kypärä tullu jossain alennuksessa vai? Miks teillä on molemmat ollessa? Joo, homma on tiimikypärä. Oppisen koripallo. 2 impostoria. Kyllä. Tässä on autossa 2. Sama paikka. Tästä on. Eikö tulla joku video ehkä tästä tulla aikaisemmin? Ei oo ehkä tästä reidistä. Sillä kaupalla joku laittaa, että olis joka paikassa tällä pikkuinen video. Nyt oli ikin uusi paikka. Jep. No hyvä näin. Tain kyllä vähän vasta. Pistit takin päälle? Joo. Ei. Tain kyllä vähän vasta. Ette miksi laittaa takkiin päälle? Tuossa mun nopeet kutoset tänään. Jep. Ei, siihen lähdetään verkkaan ja 1.5 tuntia ja showtime. Toivottavasti valo on tunneli päässä. Vai onko se säästösyistä sammutettu? You know. Saa nähdä. Käytkö mielipiteessä? Mielipiteessä on aika komedia. Varsinkin jos sinne sotaan. Mikä näistä on niinku jäykkää teko? Ainakin mun business sinisistä. Tämmöstä. Ei oo niin. Se olisi pari minuuttia lähtöä. Kohtuu napakka.
semmonen puolen tunnin veryttely. Ei ollut ihan PK1, mutta sopiva PK2 merkki veryttely. Jumppaukset on tässä nyt valmiina ja sukset siinä lämpimänä ja tuohon suuntaan 5x10 minuuttia noin. Pikku jännitys. Katsotaan miten menee. Jep. Eipä siinä. Leirin eka tehoharjoitus korkealla, niin tuonne. Koitetaan pitää maltit. Te tunnette, jos te selkeästi huomaatte, että ventiloitte, niin silloin se on niin kuin jo siellä yli anakynnyksellä. Ja silloin jos se laksatti näyttää vähemmän, niin silloin se on vähän tyhjä. Tunnen mukaan, vähän nostaa. Let's go! Opettajakaksikolle kyllä semmosia terveisiä, että mulle maksetaan tästä kuvausmiehen roolista, niin aivan liian vähän. Täällä Henkenin kaupalla kuvaa pojille matskua. Ja tuottajalle terveisiä, että baseball on ihan paskalaji. Mitkäs verkku fiilarit näin suoraan treenin jälkeen? Ei ollu väreä. Mä istin tää toi väreä. Täällä ei jotain roikkuu. Täällä ei heitellä kiviä lopu. Mä istin tää toi väreä. Mut joo. Huhhuh. Täällä on sanoa, että antaa aika jytäkkä mäki. Meidän kesken. Mies miehelle. Joo. Kyllä mä ymmärrän. Tällaselle. Interille. 87 kilossa. Eihän se mitään, se olisi 87 kiloa ja hyvä kunto, mutta no. Tietää loppulle leiristä laittaa vähemmän juustorastetta. No. Miten late? Oikein hyvä reen. Laktaatit oli 1.6-3.6. Aika passi. Kolmas veto oli tässä napakampi, mutta muuteltiin niin täydellä oikeassa. Oje, pitkä nousu. 11 kilsaa tästä tulla tehollista matkaa. Niin... Onneksi mulla on proper palari. Se on autos. Mä en paljasta, mikä se on. Ja kuva ei enää tänään toimi. Kukapa muukaan kuin Jarstikki. Satana lehmävankkurit meinaa ajaa yli, kun meikä uhrautuu. Kuvaan teille kontentti. Lauri oli se, kerran oli oranssi tuota supa. Näyttikö se millekään? Näyttihän se, kyllähän se näytti hyvää. Kiihittämisen. Kaukaa. Kaukaa hyvää. Tarpeeksi kaukaa kun katsoo. Toi semmonen perusmakuinen VK. Joo. Ei siinä oikein niinku sinänsä, se on niinku, se on niinku 5x10 siis minuuttia samanlaista jauhamista. Mulla otettiin, nousi. Joka vedot happu sultakin varmaan otettiin. Joo. Mulla oli siis 4 vedot ollut 2 alkava, että se oli ihan ok. Sitten se oli se yksi veto, millä mä vähän pillastuin. Siinä sitten femma tuli siinä, mutta onneksi se päätettiin. Niinku, miten tota, pystit sä niinku jotenkin avaamaan sitä, että miten, se niinku, miten siinä pääsee vaan käymään noin? No kun mä aloin uhoilemaan siinä, että nyt se on tehtävä, niin mä Ville katso mua niin pahasti, että mun oli pakko lähteä. Joo, niin. Siellä se meidän kyyti odottelee. Kohta 2 tuntia ja pimeä alkaa tulla. Selvä syksyn merkki. Ja melkein talven. Tää alkaa olla jo aika lähteä tota, muorin patojen äärelle. Tää muuten joku näyttää, että kamera täällä olisi niin näinkin valossa, mutta oikeasti pimeä. Noniin. Nyt on niin kuin varmaan oikea pimeys. Vähän säädetty.
Mä oon loppu. Eversti ja Eikka siellä autossa. Katsotaas tuota tästä. No ei siinä. Mut siis nousu tonni 121. Se on siinä. Ei hirveesti lasku. Aika lähteä täältä Valsin Aleksen syksyn pimeydestä. Oudet verkkuda eri skuittaa. Lähdetään syömään. Siis tää meni ihan perunaksi yhtäkkiä tää laatu. No ei se mitään. Mitä. Se on apple. Laurihan sanoi, että 3-4, niin se kysyi, että viikossa. Hyvä neljä. Mä sanoin kerran kuussa. Niin. Aika makosa on kyllä keliolosuhde tälleen meidän lepopäivän vietossa. Aika ohutta on ilma. On joo, tossa kun tuli äkkiseltään tosta vetsävänyt koko aamun, niin tuli äkkiseltään tohon ja kiipäsi tonne ylös, niin vähän pyörytti jo. Ja puhallutti niin sanotusti. Tässä ollaan kuitenkin kuudes päivä menossa. Pikkusen luulisi olevan sopeutunut, mutta ei. Miljooni. Se on vähän tekevällä tehty. No, kyllähän niinku... Mä en oikein tykkään näistä lepopäivistä. Eikö se ole? Nää on vaikeita aina. Tuolla oli... Olisiko toi ehkä, niin... Lähestulkoon 4 000 huippu. Ei ihan 4 000, mutta melkein. Mitäs vielä? Vedetäänkö lopetusmaneerit ja päätetään video tähän? Vois se olla. Mitäs pojat on tykännyt sen alaisista? Kaksi neitsyttä sen Aleksessa. Täällä on yksi kokenut konkari. On siis toi jätkä. Toi jätkä, toi jätkä on kilsoja ja tunteja. Täällä varmaan ei niitä. Saataa karppa. Järjestänyt hyvin. Perusvarma. Perusvarma. Mistä näytätte niin semmoset, että te kärsitte niin kuin siinä? Onks teillä jotenkin huono olla vai? Lipaa imposta, missä on kyllä. Joo, ei mitään, lyödä homma paketti. Otetaan vähän aurinkoa talteen, D-vitamiinia. Oli meinaa kihun testeissä vähän alhainen, pitäisi olla lisää, niin nyt mä sitä otan. Mut joo, hei. Kiitoksia. Jätsä. Kiitos seurasta. Me palaamme seuraavan videon parissa. Ei paljasta sitä. Me ollaan niin monta kertaa paljastettu, että missä me palataan, mutta meillä ei ikinä varmaan palattu siellä oikeassa paikassa. Just näin. Aina niin kuin puhutaan. Jep. Joten valehdellaan tässä, niin jätetään se auki nyt tähän. Me lähdetään tästä hissillä kohti alas ja mennään syömään lounasta. Onneksi joka kuu ei ole lokakuu. Se on moro. Se on moro.